Jokainen vanhempi toivoo lapselleen hyvää. Joskus arki vanhempana kuitenkin eri syistä väsyttää tai tuntuu raskaalta. Silloin kurittaminen voi tuntua ainoalta ratkaisulta. Kurittamista on fyysinen ja henkinen väkivalta, kuten lapsen lyöminen, tukistaminen, huutaminen, puhumattomuus, uhkailu sekä perheestä tai yhteisöstä ulos sulkeminen. Kurittaminen on lapselle aina haitaksi, ja se kiellettiin Suomessa lailla 1984. Kurittamisen seurauksena lapsi voi alkaa pelätä vanhempaansa. Hänestä voi tulla arka ja vetäytyvä. Lapsi voi kokea vihaa, ahdistusta ja hänelle voi olla vaikeaa ilmaista tunteitaan. Kurittamisen vaikutukset voivat näkyä aikuisenakin, ja kurittaminen voi siirtyä sukupolvelta toiselle. Mitä sitten voit tehdä? Arjen rutiinit ja selkeät rajat ovat lapselle tärkeitä. Kerro tekojen seuraukset ja anna lapselle vaihtoehtoja. Yritä ennakoida haastavia tilanteita. Anna lapselle mahdollisuus kertoa ajatuksistaan ja tunteistaan. Näytä hänelle esimerkkiä, kuinka pahaa oloa voi ilmaista turvallisesti. Lapsen kehuminen, kivojen asioiden yhdessä tekeminen ja rakkauden osoittaminen lisäävät lapsen hyvinvointia ja auttavat selviytymään myös vaikeina hetkinä. Yhdessä luomme hyvän lapsuuden ja turvallisen arjen koko perheelle.